Mitäs ääniä täältä kuuluu? Tartsanko täällä on? Onko se Tartsan? Tartsaniko se täällä on? Onko Tartsani tullut saunasta? Tartsani kävi saunassa just, niin. No niin, nousepa siihen. Oho. Nyt ei päästä ulos. Ootko sinä retkelle lähdössäsi? Ootko? Niin, siellä ne katsojat kahtovat. Mikäs kaveri se tiellä on? Joo, tässä edellään maanantai-iltaa ja tulin pikkusen käymään pyörähtämään tässä pihalla. Nimittäin on kova kuume ollut vielä. 39 pintaa ja tänään menin töihin, niin tuli semmosia piluveristyksiä ja mulla on semmoista pikku flunssoa ollut tuossa koko viikonlopuun, niin nyt räjähti kuumeet vielä ja ei aita kun lepäätä. Vähän lääkkeitä hakenut ja jos rohtoja, niin saisi kuumeen pois ja sillä lailla. Että huominen ainakin vielä leppälä tiistai ja kahta sitten keskiviikkoa, että onko olo parempi. Että joko sitä töihin pääsisi. Mutta tämmösiä. Enkä tiedä milloin kyllä tämä videonkaan laita, että jaksako laittaa. Että pikkusen happihyppelyllä on tässä niin Käs Black Mörsän sieltä. Vähän happihyppelyllä tässä niin vähän raatista ilmaa. Tullut nukuttua niin paljon tuossa. No niin.